Hei, olen Selma. Kuinka sinulla hurisee ja onko ollut vaikeata elämisesi? Joulu on hyvän mielen aikaa, mutta se on myöskin aikaa muistella menetettyjä asioita. Menetin juuri vähän suklaata syödessäni sitä. Erittäin hyvää joulun odotusta kaikille ihmisille ja nytten onpa hyvää. Siinä on 10. luukku. Tuollainen joku ihme ananas tai mikä toi oikein on. Joo. Erittäin hyvää joulun odotusta kaikille. Voikaa hyvin ja makeasti. Muistelkaa mennyttä ja olkaa toiveikkaita. Merry Christmas. Hei hei.